sitä pastori katteli kummissaan. Kun kirkossa näytti niin vaisulta, oli mummo ja muutama tunnissaan. Paino kuorsaus karkasi kaisulta, kävi leimahdus pastorin aivoista. Miksi saarnata helvetin vaivoista? Turha kirkon on kätkeä kilpeenpää, evankeliumi vois olla hilpeenpää. Siispä tuumasta toimeen ja sarvista, tarttui härkää ja jännitti joustonsa. Täyttyi temppeli kuulia parvista, jotka suuresti tykkäsi soustansa. Oli saarnansa nyt monipuolista, heitti vitsejä saarnastuolista. Laulo jenkan ja löysäsi kaulusta, Jeesus hurrasi alttaritaulusta. Kertoi Jeesuksen ihmeet toimista, esimerkkinä vaikkapa Kaanaan hän oli kuullut hän henkensä voimista, kun hän yskäisi kääntyvät raavaan päin, jopa uskoivat Jumalan luomaksi, että loikki hän hääjuhla juomaksi, viisi leipää ja kahdesta turskasta, hän siunasi särvetä hurskasta. Oli Pietari pitkällä siimalla, Genetsaretin suurella järvellä. Raju myrsky kun yllätti viimalla, oli Pietarin purren se tärvellä. Huusi Pietari pois piru merrasta, eri pelastus kiinni on Herrasta. Kukaan tuonut Jeesusta saatille, vettä pitkin hän tallusti paahille. Mutta piispa kun on musta sokkainen, hän syytteli Jumalan pilkasta. Sinä pastori liehuva tukkainen, voisit sääntöjä pikkasen vilkasta. Ja hän hirveesti pappia painosti, ja se tietysti soutansa mainosti. Hippakunnassa kun sakaristoissa, oli pastori mustissa listoissa. Paternoster se katteli pilvestä, kirkon palvelijaa radikaalista, joka muistutti reipasta ilmestä, ole hissansa kintoli saalista. Tuumi se vaattu on kyllä raivaan pois, muuten vallata multa hän taivaan voi. Sitten pastori tukehti äyläppiin ja kohtapa kirstua höyläppiin.